Huomenta vaan kaikille, se on G&E täällä. Niin meillä on tällaista secret-ilmoitusasiaa vain suomalaisille. Me ei tehdä englanninkieliseksi, koska se on vaikeaa. Ja voitte katsoa samalla myös väkkeä, mutta sellaista asiaa, että mistä tää meidän YouTube aloittui ja miksi meillä on G&E Games and More. Eli meillä oli aluksi 3 lisää muuta ja me aiottiin tehdä meidän oma kanava, mutta se ei sitten toiminut ja me päätettiin, että me aloitetaan kahdestaan Jin kanssa uusi kanava, joten me päätettiin, että kun me tehdään kuitenkin pelivideoita, koska se pystyy tehdä, niin me pistettiin more, koska me ei oltu varmoja tehdäänkö me lisää, niin siksi Games and More. Ja sitten siitä tulee G&E, että mun koodinimi on Eetsu, niinku E. Ja mun Jin on Jonttu. Mutta ei kai siinä muuta. Nähdään ensi videon parissa. Se on